Huomio. Täällä on Helsinki, 10. päivä tammikuuta 1960. 9. iltapäivä kello 3:30. Olemme olleet Suomessa viettämässä lomaa ja palaamme huomenna aamulla Turun kautta, Naantalin kautta Kapellskäriin. Joo, täällä ollaan Unionin kadulla, ei kun Pihlajanmäessä ja Maijan pitäisi vähän haastatella isänsä ja vähän vanhoja asioita saada esille sieltä. Mitä sä haluaisit kysyä? Niin mä sieltä Sortavalasta, miten muistat ihan pienestä lapsuudesta? Sortamar minä muistan. Mitä sieltä tulee mieleen sieltä Sortavalasta? Ensimmäinen muisto oli Kasinlahden meidän kesäpaikassa, jonka oikea nimi oli Kasinhäntä. Ja siellä niin minä kulin paitasillani, pitkä paita oli, ja oli 3-4 maitokannua sidottu nauralla peräkkäin ja kulin pitkin polkoja. Ja sitten äiti tuli siihen ja sanoi, että sinä saa rikkoa minun. Mutta se oli niin hauska juna. Minä olin silloin ehkä 2,5 vuotta. 2,5 vuotta, siis minä vuonna se oli? 95 siis. 93 syntynyt. Seuraava muisto sitten, mitä seuraava muisto olisi? Seuraava oikein selvä muisto on, kun minä olin Helsingissä vuonna 1896 tai 7. Niin me oltiin oltu kaupungilla ja tultiin Runebergin Eskenadia Kemppiin. Ja Anna Muster, minun vanhin äitini sisar, myöskin asui siellä Kempissä ja oli siellä parvekkeella ja me huudettiin hänelle. Ja se on mulla aivan elävä kuva ensimmäinen Helsingistä. Vanhaksi silloin olit niin kuin... 4 vuotta. 4 vuotta, niin ensimmäisen kerran Helsingissä. Olin. Eikö olisi kiva saada kuulla joku tapaus niin Suomen Ruotsillakin kerrottuna? Se murre on vähän omalaatuista, ainakin noin lännestä päin kuunnellen. Så mycket gärna. Alltså, vad ska jag säga att följande gång som jag skulle vilja berätta om var när vi reste till Tjexholm. Man steg av i Hitola och det var 40 kilometer att resa med häst. Och där var en backe som kallades för Rövarbacken. Där hästarna vilade sig. Och där hade 40 år tidigare sett ett mord. Och det talades ännu då om att tänk nu efter att de döda på landsvägen är en kar här. Det gör man inte detta som inte numera. Jaha, Maija, ota sinä tää ja pidät aina näin itseesi ja sitten kun hän puhuu niin lähellä noin. Hänen kuvan on lähellä. Niin, tämmöisen matkan päässä näin eteenpäin, niin tällä tavalla ei vaan näin. Joo. Mitä mä olisin tässä muuta sitten kyselisin, että miten meillä siellä niin pienenä lapsena, miten me oltiin siellä Keravalla, sitä mä en ole koskaan tiennyt oikein. Me oltiin siellä vaarin ja mummun luona. Asia oli niin, että me oltiin hakemassa mummo ja vaari Monolasta Helsinkiin. Ja vaari pääsi eläkkeelle. Hänelle se oli hyvä, että hän pääsi maalle, sillä hän oli sairas. Ja mummo oli tyytyväinen, että hän sai olla siellä rauhassa. Ja etenkin meitä kiinnosti sinä kesänä, jos muistat, että siellä oli suku. Niin porsas. Porsas, pieni porsas, jota mummo Anna Tuominen aina pesi ja joka oli kauhean villi. Surullinen oli vaan sitten sen kohtalo seuraavana jouluna. Oliko se mummon, siis oli Anna Tuomisen mummon siis, hänen possu? Ja suku oli niin kauhean kesyjä hänelle, että se juoksi ihan niin kuin koira mummon perässä.
Saiko hän olla huoneen sisälläkin vai? Hän sai olla missä vaan. Minä luulen, että hän on joskus sängyssäkin. Niin, Keravalla muuten, niin Sängliggandet gris. Gristen gick till sängs. Niin, siellä tehän olette aika suuret jo silloin. Ja kissa, meidän siis Olga-mummi, mamma, niin hän hoiti teitä oikein hyvin. Ja minun täytyy sanoa, että se oli iloinen kesä kuitenkin, jos ei vaari olisi ollut niin sairas, että saatiin olla kaikki yhdessä siellä. Minä olin 2 vuotta ja ei ihan 2 ja Siggi oli 4,5. No suunnilleen. Just. Sitten hän siis vaari samana sitten syksynä poistui meidän. Molemmat vaarit. Ja se oli niin kummallinen juttu, että kun minun isäni kuoli tiistaina, niin vaari kuoli torstaina ja lauantaina, kun meidän piti viedä isäukkoni Porvoosen hautuusmaalle, niin mulle tuli umpisuolen tulehdus junan nosteesta, että Donner, minun partiotoverini, joka oli poikani kummi, määräsi minut kotiin ja kissa sai yksin hautaussaatteessa, että toisen kanssa mennä Porvooseen. Ja minä menin kotiin nukkumaan. Lauantaina minulta sitten leikattiin umpisuoli. Että kyllä Maija-äidillä oli aika rivakka viikko se viikko. Joo. Sitten mä kysyisin sitä, miten se teidän Ruotsiin lähtö, miten se meni, minä vuonna se oli ja sinä olit kuinka vanha? Siis ensimmäinen Ruotsin lähtö. Asia oli se, että isä oli tehtailija ja leipuri ja kirjakauppias Sorsavarassa. Ja hänellä oli suuret affärit. Ei se nyt oli varsin syynä, mutta tämä siellä oli santarmia nuuskimassa hänen kirjakauppaansa. Ja yhtenä iltana oli talvi-ilta, kello 5, niin isä sulki juuri, niin santarmi tuli sisään katsomaan, mutta isä otti kädestä, niskasta, käsivarresta kiinni ja ohjasi lumihankeen ja pisti oven kiinni ja sillä aikaa, kun se hankki sitten santarmia lisää, niin kirjat, jota ei saanut myydä, ei ollutkaan meillä enää kaupassa. Ja niin ollen, mutta ei se sen tähden, se oli muutenkin, isä tahtoi lähteä ja me oltiin sitten 5 vuotta Ruotsissa. Ja sitten tuli vuonna 1905 oli suurlakko ja sen jälkeen tuli sitten rauhaimpi täällä Suomessa ja me tultiin takaisin Suomeen. Sä oot siis kerran vaan menit asumaan, että sä et ole useampia kertoja, niin kuin me mennään asumaan Ruotsiin. Seuraavan kerran minä olin Ruotsissa sitten 1915, oli ensimmäinen maailmansota. Ja minut lähetettiin sinne hoitamaan keskustelun hankkijan ja Kone ja Sillan, siis nykyisen Wärtsilän tavaran tuottoja. Ja minä muistan vaan, että sitten myöhemmin, kun Päinö Suurinen, joka oli myöskin johtokunnan jäsen, tarjosi minulle ollessaan sitten tuolla Rikkihapossa virassa, tarjosi viiniä, niin hän sanoi, että kyllä se oli niin mukavaa silloin, kun Lindholm oli Ruotsissa. Hänhän oli vain 22 vuotta. Että aina kun tuli kirje sieltä, niin johtokunta kokoutui ja saivat lukea, että mitä te nyt sieltä kirjoittaa taas. Minä toimitin tavaraa sieltä. Minä vuonna tämä oli? 1915. Silloin kun minä ostin ne silmälasit, jotka nyt on, siis 53 vuotta myöhemmin, niin minun